Yrjö Kukkapuro on keskeinen eurooppalainen modernisti. Hän on kansainvälisesti tunnettu muotoilija, jonka ura on alkanut jo 50-luvulla. Suomalainen Modeo on innovatiivinen ja luotettava kumppani Yrjö Kukkapuron laajalle elämäntyölle. Modeon kautta saa ostaa kaikki keskeiset Yrjö Kukkapuron klassikkotuolit, ja sen lisäksi se valmistaa yksinoikeudella remmituolia ja ateljeesarjaa, ja niille on jopa myönnetty avainlipputunnus. Kuka tahansa voi ostaa Kukkapuro-tuotteita verkkokaupan yrjökukkapuro.com kautta, ja sieltä saa myös varaosat kaikkiin rakastettuihin klassikoihin. Sen lisäksi Modeon asiantuntevat projektimyyjät ja suunnittelijat auttavat myös kaikissa Yrjö Kukkapuron mallistoa koskevissa kysymyksissä. Mä oon Iisa Kukkapuro-Enbom ja mä oon Yrjö Kukkapuron tytär ja mä toimin Modeolla Yrjö Kukkapuron elämäntyön konsulttina ja design-asiantuntijana.